Tässä on Pasi. Tänään Pasi juhlii syntymäpäiviään ystäviensä kanssa. Pasin juhlissa kaikilla on pahvinen juhlahattu, serpenttiiniä ja ilmapalloja. Ruoka syödään kertakäyttöastioilta. Tässä taas on Tommi. Myös Tommilla on tänään syntymäpäivä. Tommi tarjoilee vierailleen itse tehtyjä herkkuja. Pasin ystävät ovat hankkineet hänelle lahjoja. Onkohan Pasilla käyttöä kaikille lahjoille? Tommi on pyytänyt, että ystävät eivät ostaisi hänelle tavaroita, kun hänellä on jo kaikkea. Ystävät ovatkin ostaneet hänelle lahjakortin. Hyvätkin juhlat loppuvat aikanaan. Pasin juhlista jää jäljelle suuri sotku, ja hänen on ryhdyttävä siivoamaan. Tommi puolestaan on jo päässyt nauttimaan omasta lahjastaan. Sillä aikaa Pasin siivousurakka on vielä kesken. Onko tässä roskaläjässä mitään järkeä? Pitäisikö Pasi sinunkin ottaa mallia Tommista ja järjestää ensi kerralla aineettomat juhlat?